Lamminmuurisymbolien käyttö on helppoa. Symbolikirjaston päätasolta löytyvät perussymbolit, tekstuurit, määräluettelo sekä alikansiot. Alikansiosta löytyy muurielementit, joilla voidaan tehdä muuri aina 30 sentistä 3 metriin asti. Muurin tekeminen voidaan aloittaa millä elementillä tahansa, mutta hyvä tapa on aloittaa se reiällisillä päätykivillä. Muurin tekemistä jatketaan peruselementillä. Symbolit kiinnittyvät toisiinsa automaattisesti, jolloin voidaan muurista tehdä halutun muotoinen. Muuri päätetään päätyelementillä, tässä tapauksessa päätykivielementillä. Symbolit toimivat suoraan 3D-muodossa, jolloin saadaan heti realistinen kuva siitä, miltä muuri tulisi näyttämään. Symbolit sisältävät OpenGL-tekstuurit, jolloin näkymä muurista on erittäin realistinen. Symbolikirjasto sisältää myös määräluettelon, joka laskee automaattisesti muuriin tarvittavien kivien määrän. Määräluettelossa muurikivimäärät on ilmoitettu kokonaismääränä sekä jokaisen kivityypin mukaan eriteltynä neliöissä, kappalemäärissä, tonneissa sekä lavoissa.